Hello, hyvä YouTube, tässä meitsi pelaajanne, terve. Tervetuloa nyt seuraamaan sitten Until Dawnin pelailua tätä kuulema helvetin loistavaa ja pätevää yksinoikeuspeliä, mikä meitsillä sattuu nyt löytymään. Ylläri, ylläri. Ja ei mitään, ajatellaan että logo näkyy heikosti. Olisiko noin? Yes. Otetaan liike. Ohjaus mahdollisesti. Joo, tää vaikuttaa ihan yllättävän coolilta. Ja tosiaan mä en oo pelannut tätä sekuntiakaan tätä peliä. En hetkeäkään. Ja tässä on kuulemma aika helvetin kovat jumpscare-meiningit sun muu tähässäkkä, että odotan innolla tätä kyseistä peliä. Vähän parempi takakeno tähän näin kuin pelaillaan. Pitää katsoa mihin mä sijoitan sitten tän facecamin osuuden. Mä tän facecamin tosiaan nauhoittelen täällä mun Sonyn actioncamillä, kun mulla on järkkäriä nyt taas muualla ja niin päin pois. Mut ei mitään, hei. Uusi tarina, aloitetaan saman tien. Ja tosiaan ihan blindi peli. Mun on pakko painottaa ekaa kertaa kuulokkeet täysillä. Kämppä on pimeä, sen takia facecam näkyy näin hyvin, kun mä heitin tähän näytön kirkkauden täysille, että te edes näette mua sitten siellä, facecamin puolella. Mut katsotaan ja tsiikaillaan, mitä tässä tulee. Toivottavasti tässä tulee jotain tosi siistiä, epic shittiä. Okei. Aika siistiä. Siis pelkkä tää intro ja mä oon ihan täysillä mukana. Joo, siis mä oon kuullut, että tässä on helvetin monta vaihtoehtoista loppua, mutta ei oo mitään kärryä, ei oo mitään niinku tarkkaa määrää siitä, että monta vaihtoehtoista loppua tässä pelissä on, en tiedä, tsiikaillaan. Pelin tarina on nopeasti silleen, että joku ei tiedä, että tää 8 kaverusta on ilmeisesti vähän mökkeilemässä tuolla jossain talvisessa ja kylmässä paikassa, ja sitten siellä rupeaa tapahtumaan vittuja suoraan sanottuna, että niin päin pois. Mä ajattelin, että jos kokeiltais pelata semmonen puoli tuntia nyt tässä aluksi ja katsotaan sitten että miten mä näen saa setit kuntoon. Come on, she deserves it. It is not her fault that she has a huge crush on my Hannah's been making the moves on him. I'm just looking out for my girl Em. Just because he's class prez doesn't mean he belongs to everyone. Mike is my man. Hey, Em, I'm not anybody's man. Whatever you say, darling. Okay. Ja tosiaan mä vihdosta viimein saan hankittua nyt tän Avermedian capture cardin. En nyt muista mikä vittu tää on, mutta ihan vitusti on ollut nyt ongelmia. Siis mulla olisi kuulunut nauhoittaa tätä peliä jo vittu monta tuntia tässä kohtaa, mutta mulla on siis ollut ihan vitusti säätämistä tämän laitteen kanssa. Ja nyt musta tuntuu siltä, että tämä mahdollisesti saattaisi nyt toimia, joten toivottavasti kaikki menee putkeen ihan oikeasti. Mike? It's Hannah. Yes. Hey, Hannah. Niin 8 kaverusta tosiaan vähän mökkeilemässä ja vittuja saattaa tapahtua, niin en tiedä, mä otan ihan helvetin innolla tätä, että tää vaikuttaa niin siistiltä. Hey, did you see that? Dad said it'd just be us this weekend. Josh! Katsotaas vähän. Eiks tässä pöydällä vilkkunut joku? Kokeillaan vähän näppäimiä, ei mitään käry. Mulla ei kyllä niinku mitään käry, että mitä tässä pitää tehdä, että okei, ovet on lukossa, hyvä. Mä saatan ehkä jossakin tyyliin seuraavassa videossa muuttaa tätä facecamin lokaatioa tai niinku
säätää itselleen vähän paremmat setit tähän näin, niin on kivempi sitten nauhoitella, mut näin muuten, niin... Katotaan. Mitähän mä tein? Ah, okei, tässä on semmosekin. Okei, selvä. Joo, no katsotaan nyt mitä tässä pitää tehdä. Okei, ihan siistiä, että tääkin toimii tollain. Mitäs siinä on? It's a piece of paper! Okei. Okay. Oh my god. Kohdelta hyvällä. What did our naive sister get herself into now? Okay. I got your note. Glad you can make it. Hei vittu. Niin limanen äijä. Maybe we should start with a little, you know, making out and see where it goes from there. Oh hell yeah. Joo, vitut, mistä on pussailut, saatana. Right on. What? Oh my god. Matt. What are you doing here? Hannah. I'm sorry, Hannah. Hey, it's all got out of hand. Just a stupid prank. Hey, you guys are jerks. You know that? Hannah! Voi jumalauta. Ja totta kai se lähti yksin pihalle. Guys! Ei vittu! Mä feilasin. Someone outside. What the hell? Hannah! What's going on? Where's my sister going? It's fine. She just can't see the joke. It was just a prank, Han. What did you do? We were just messing around, Beth. It wasn't serious. You jerks! Hannah! Hannah! So, should we go after her? You know, I kind of think you're the last person she wants to see right now, Mike. Okay. Cool, cool. Turvallisesti totta kai. Ei vittu, tää vaikuttaa siistiltä. Ai vittu. Juokse! Run for it! Seuraa ääntä. Juokse! Minkä takia tää lähti tonne pihalle nyt yksin hortoon? Where are you? Seurataan jälkiä, mutta tää on ihan varmaan se joku murhaajan jalanjäljen tyyli. Joka johdattaa mut joku trappiin ja sit me ollaan ihan siellä sillä... Selfie! Helmi! Tää on hyvät niinku... Hannah! Siis pirun siisti... Pirun siistiä, että ne on ottanut niinku tän... Siis tän touchpadin käyttöön tässä. Ihan törkeen siisti. Tää toimii pirun hienosti. Tää on tosi hyvintä. Hyi saatana, perkele! Okei. Okay. Anybody? Hey!
Kuoleman toteemi. Okei. Selvä, selvä. Mitähän oikein nyt mahtaa tarkoittaa? Tuo oli Flare. Hannah! Juokse! Meille tulee kiire, nainen! Okei, toi ei ollut Flare. Hannah! Hannah! Mitä helvetti sä täällä yksin teet? Hannah! Oh my god, you must be freezing. Here, take my coat. I'm such an idiot. I'm so dumb. Älä sure nytte. Nyt ei ole aikaa surutella. Meidän täytyy mennä, baby. Okei, nyt valmiina, nyt valmiina. Valmiina! Ai! Lähteekö tää meininki mukaan niinku heti tässä pelin alussa? Voiko oikeesti olla? No! No! Shit! Get out! No! No ei täs kumminkaan hirveä iso purtu vaan niinku lumihankkeen. Hold on! Hold on! Ui, saatana! Okay, selvä, selvä, selvä. There are a few things I need to make sure you understand. You see, no one can change what happened last year. The past is beyond our control. You have to accept this in order to move forward. But there is freedom in this revelation. Everything you do, every decision you make from now on will open doors to the future. I want you to remember this. I want you to remember this as you play your game. Every single choice Kiitos. Will affect your fate and the fate of those around you. So, you have committed to commence with this game. This is significant. And I want to help you see it through. Kiitos. Sometimes these things can be a little scary. Even terrifying, but I'm here to make sure that no matter how upsetting things may get, you will Miks always find a way to work through it. All right. We will start with a simple exercise. Could you please pick up a card? And I want you to look at the picture on the other side. Tell me what you feel about it. It is essential. To answer honestly in order to get the most out of this experience. Okay. No. So, how did that picture make you feel? Siis se oli vaan niinku... En mä tiedä, oli vähän ahdistava. Okay, honesty is good. What do you think it is that makes you feel uneasy? Linnun pelätti. Well, I see. Let's see. The scarecrow were not
out there, would you feel comfortable staying there on your own for a period of time? Let's say a week, for example. And? Oh, no. Why not? Pelottaa, pelottaa. Is there something else in that picture that scares you? Miks tuolla tohona? En mä tiedä, toi maissipelto. Siis tulee tyyli just joku maissilapset mieleen ja sitten ehkä toi... En mä tiedä, onko se nyt hylätty rakennus, mutta kumminkin toi rakennus on vähän kuumattava. That's intriguing. But perhaps we can explore the depths of your fears the next time we meet. I'm afraid we're out of time for now. Miksi toi on niin niinku intoa täynnä toi äijä sillä lailla niinku... Äijäkko! No okei. Niin nyt tota... En mä tiedä, vaikuttaaks nää valinnat niinku nyt sitten, mitä tässä pelissä saattaa tapahtua. Et jos mä olisin vastannut vaikka päinvastoin, niin pelissä tapahtuisi eri asioita meikäläiselle sitten. Voiko se olla jotain sellaista? Sony Computer Entertainment. Tää kyllä on varmaan ihan vitun loistavaa setti. Musta tuntuu, että tää tulee olemaan hyvä peli. Siis kun toi alkukin oli, on saatanan kuumattava. Oh yeah! Pitää välillä vähän katsoa tämä, ettei toi... Anteeksi. Facecam jää pimentoon. No niin, ohdistavaa kyllä tää niinku alkuintero tässä oikeesti, että... Aika kuumottava. Just näyttää niinku kaikki nää pelottavat elementit heti tässä alussa, että... Jotain lentää tuulettimeen kovaa tässä pelissä. Today is the 1 year anniversary of the dreadful tragedy that took place on Mount Washington. Annie Klein was charged. Totta kai me ollaan menossa sinne. Update on Hannah and Beth Washington, the twins who are still missing. 1 year ago tonight, the Washington girls left the safety of their parents' lodge and headed out into a snowstorm. Foul play. Not officially, no. There is one individual we're considering as a person of interest, but his whereabouts are currently unknown. He has an interesting history with the Washington family. He had warned them against pursuing their construction project and claimed the land was sacred to his forefathers. You know, there is still the old sanatorium on the mountain. Could he be hiding there? My officers did search the grounds, but the girls themselves couldn't have made it that far. Something about that mountain seems to breed tragic events. More than you know, Marty. Thank you for joining us, Andy. With all the Washingtons tonight, their son Josh, on this, the anniversary of the mysterious disappearance of Hannah and Beth Washington. Well, hello, friends and fans. All right, let's do that again. All right. Well, hello, friends and fans. It's beyond awesome to have you guys all back this year. First off, I gotta say, I am super excited to welcome all my pals back to the annual Blackwood Winter Getaway. So, let me just let you know, let's take a moment to address the elephant in the room for a second. I know you're all probably worried about me, and I know it's gonna be tough on all of us going back after what happened last year, but I just want you all to know, it means so much to me that we're doing this, and that I know it would mean so much to Hannah and Beth that we're all still here together, and I'm thinking of them. I really want to spend some quality time with each and every one of you, and just share some moments that
we'll never forget. For the sake of my sisters and, you know. Okay, so let's party like we're fucking porn stars, okay? Make this one trip we will never forget, all right? Yes! Siis olis se niinku sen siskoja, jotka nyt sitten tippuu sieltä kalliokielekkeeltä, jotka minä pudotin. Mutta ilmeisesti joo. Mä en tiedä tästä biisistä, että mitä mä oon oikein mieltä. Tää ei oo niinku NS-kauhupeliin sillä niinku NS-osuva, mutta tää on niinku sillain, että mitä mä sanoisin, että tää on tämmönen niinku rauhallinen ja tyyni biisi ennen kaikkea sitä todellista paskaa, mitä tuolla todennäköisesti tapahtuu. 10 tuntia aamu. Niin mä just veikkaan, että toi oli semmonen niinku tyyni. Terve! Niinku samaan tien toi äijä tuolla. Okei. Ja siisti niinku tossa, että kerrotaan nimiä ja sit vähän niinku tosta ihmisestä, että mimmonen se on toi tyyppi. Käydään vähän ripeämmin, jouko. Juu, selvä. yksi juttu, mitä mä mietin, kun tässä on tää, että katsele ympärillesi. Niin, mitä se auttaa? What? Okei, kiivetään. Poista puun takaa. Ja totta kai turvallisesti. Mikäs kiire meillä tässä on? Siis tää on graafisesti, siis tää on ihan käsittämättömän hieno peli. Siis kattokaa nyt oikeesti. Siis tää on tosi upean näköinen peli. Nää quick time eventit ja nää kaikki nää systeemit, mitä ne pitää tässä paineella, että toiminto tapahtuu, niin ne on tehty jotenkin tosi jämäkästi. Siis niin paljon paremmin kuin sen Heavy Rainissä tai Beyondissa. Onhan se nyt totta kai helppo nyt haukkua. Hey little fella. You hungry? Huh? Ei vittu, mä liikuin, sori. It's okay. That's it. Come on. Kokeillaan sinne uudestaan. Tule. Tää on siisti. Sitten tää ohjaan tärisee niinku, kun ois sydämen lyönnit. Ihan vitun jees. Ihan törkeen siisti. Niin. Niin siis NS helppo haukkua Heavy Rain ja Beyondia, en todellakaan haukua, molemmat on helvetin hyviä pelejä myös. Mut siis niinku tää on tottakai hiotumpi ja parempi, tottakai. En mä halua nyt vähätellä niitä pelejä, mut siis niinku tää on just semmonen niinku, tää on tosi jämpti nyt tää pelattavuus, että tää on niinku. Mustaperuset ennustivat uneksian kuolemaa. Okei.
Selvä. Ja nääkö nyt pitäis muistaa? Sovitaan, että punainen ja musta on vitun paha. Okei. Toi on siisti. Toi on kans kyllä pirun siisti. Elikkä pitää olla tosi skarppina näitten totemien kanssa. Okei. Silve, silve. Juu. All the way up here. Okay. Graffiti. Chris, you here? Bag's here. Where are you? You're not in the bag, are you? No, se on tuolla puskassa. Hello. Johnny on varmaan tuolla puskassa. Se on ihan, ei se oo se. Tai se, joka kuumotteli tuossa pelin alussa, se on ihan varmaan toi. No, katsotaan kuka siellä soittaa. Aha! Look who it is. He knows it. Chris! Terve. Okei. Okay. You scared me. I'm sorry, are you my secretary? I was buzzing. Cool, well, thanks for letting me know. I can take it from here. Pose. Oh, it's Ashley. Oh, so, I found something kinda amazing. What? I'm not gonna tell you. You gotta see for yourself. Come on, it's this way. Where? Right around here. Gonna blow your mind. Niin varmaan. Mua kiinnostais... Katsotaan yksi juttu täältä. Niin, että kiinnostais tosiaan tietää, että milloin tää tallentaa tää peli. Oh man, look at this. Nice! You think we'll get a visit from America's Most Wanted? Looks like someone thought so. Oh, come on. This place is abandoned most of the year. Nobody comes up here. Okay. Ta-da! Okay. Pretty rad, right? Yeah! Oh, yeah! Come on, look at these beauties. Beauties is not the word that comes to mind. Why is this even here? What do you mean? What the hell is a shooting range doing at the base of a ski lodge? Dude, have you ever met Josh's dad? Yeah. He thinks he's like Grizzly Adams or something. Wanna try? No, you go ahead, Grizzly. All right, here goes. Okay. Ah, okei. Okay. Siisti. Pitää vaan koittaa oppia se, että kuinka paljon ohjainta pitää liikuttaa, että se menee kohteeseen. I'm bad. I'm a badass. I'm gonna go ahead and guess it was a wild case of beginner's luck. I don't think so, girl. Well, anybody and their brother could shoot a bottle that big, that close. Mä katsoin, että se tuli käärme, mitä ihmettä. Joo, siis mä sekoitin käärmeen oravaa. Näinkään nyt sitä oravaa ammu. Nice shot. Your ass just got sacked. Hey,
Hey, sharpshooter, our ride's coming. Wait, I'm just getting the hang of this. Come on, Chris, the cable car. No niin. Man, it is. It's definitely weird coming back up here after a whole year. Yeah, I swear. Hey, that's weird. Door's locked. Yeah. No, I'll go get it out of the door. Josh wanted us to keep it locked to keep people out. He said that? What people? I don't know. He said they found people sleeping in the station one time. It's creepy. Yep. Ja ettei mikään murhaajamies tuu paikoille. Sitten harmittas. Hei perkele lumilautoja. Mukaan. Mä vedän sellaiset frontside olliet, että onks pois. Okei. Okay. Closer. Guess we gotta wait. I'm starting to get the appeal of killing time at the shooting range. How long is this gonna take? What a crazy place to set up house. No matter how rich you are. They're not so rich. Only bottom mountain. No, ei varmaan ole rikkaita, se on varaa tollaiseen kämppään. Siis siinä oli äsken joku kylpyamme. Joku perua ei vissiin sitä kyttää mimmeä, kun ne pesee kroppaansa suihkussa. Mut joo, mennään nyt tonne toiselle puolelle ja voitais varmaan sitä lopetella tää ekasetti ainakin tähän näin. Josh seemed really pumped about us all doing something, didn't he? Yeah, no, he definitely did. I haven't seen him so excited about something in forever. Good, good. It's hard to tell with him, and I... Okay. Kind of been worried. Okay. No, it was a good idea. I hope everyone else feels the same way. We're all here, aren't we? Thanks, bro. Good talk. You know what? Let's just stop talking about what happened and enjoy the trip. You know what, you're right. You know how Josh and I met? No. Okay. Third grade. Josh sat in the back of the room, I sat in the front. We didn't even know each other existed. But the kid sitting next to Josh started strap snapping the training bra on the girl in front of him. So the teacher made him move to the front, where I was sitting. Okay, so? So I got moved to the back. And next to Josh. That's how we met. I mean, and became friends. Jotenkin jos niinku... A match made in heaven. If it weren't for the fact that Jeannie Simmons hit puberty like 3 years early, and on that day decided to wear a low-cut shirt that showed off her training bra, I mean, who knows? You could be riding in this cable car alone. Right now. Or talking to some other person entirely. Boom. Butterfly effect. Jotenkin olisi tosi vaikeeta mennä tuolla teeseen jokin kemuihin, missä on just kuollut pari mimmiä. Accidentat lylly, niin tota... Siis, jos mä menisin tuolla teeseen kemuihin ryyppään, niin mä veikkaisin, että mulla pyöristä nämä ajatukset koko ajan päässä vaan. Jees, itsevarma, luottavan, epäkunnioittava. Miken uusi tytyystävä. Boy, oh boy, oh boy. New people, time to meet and greet. Okei. Mut hei, mä tosiaan nyt ajattelin, että me voitais lopetella tähän näin. Ja tota, jatketaan sitten taas ensi kerralla, elikkä ehkä mä olisin vielä tässä kohta puoliin. Until Dovnia, että mä katson nää mun setit ja materiaalit nyt läpi ja jatketaan sitten lisää. Se on moro!